Tervehdys, se olisi Jussi Kalle täällä taas. Tosiaan vähän ikävämmän videon parissa. En olisi halunnut tehdä tämmöstä videoa, mutta mä tiedän, että mä tuun saamaan tästä joku 1000 kommenttia. Niin mä nyt selitän tämän videolla. Mulla oli vähän aikaa yli 100 000 tilaajaa. Itse asiassa me käytiin 105 tai 106 000 tilaajassa ja ikävä kyllä ne oli feikkejä tilaajia. Eli homman nimihan oli tää. Tosiaan mä olin menossa pelaamaan CS:ää. Mä katsoin mun tilaajia, mä katsoin, että okei, mulla on 99 000 tilaajaa. Vähän reilut niinku 99 000, että aletaan lähestyä 100 tonnia, että enkä mä saa tässä kuussa 100 000 täyteen, että uppaan muutaman bangerivideon, niin se on sitten siinä. No mä käyn muutaman CS:n pelaamaan ja sitten mulle tulee Discordissa tägäys ja joku sanoi, että Jusu, sulla on 100 tonnia täynnä. Ja mä olin silleen, mitä ihmettä, mä olin oikeesti niin onnellinen. Te ette ymmärrä, mä olin silleen, jes, mulla on huomenna synttärit, mä sain 100 000 tilaajaa täyteen tänään. Siis oikeesti paras synttärilahja ikinä. Mä pääsen viikon päästä tilaan play-buttoni, mä saan muutaman päivän päästä verified-merkin, että yes, let's fucking go. Niinku, että SuomiTube pelattu läpi, mun YouTube-ura pelattu läpi, mutta ei. Se oli kaikki kusetusta. Meinaan jo semmonen 1000 tilaajaa. Mä en sitä kauheesti ihmetellyt. Mä kelasin, että mäkin on vaan kattonut, että joo, mulla on melkein 100 000 tilaajaa, niin ne sen takia tilas mun kanavan yhtäkkiä. Et moni ihminen vaan katto, Jusulla on melkein 100 000 tilaajaa, no mäpä autan Jusua, tilataan tästä sen kanava, mutta ei. Se ei ollut ollenkaan homman nimi, ne oli kaikki botteja. Meinaan, niitä tilaajia vaan tuli. Ja tuli, tiedättekö, se vaan nousi ihan koko ajan. Ja sitten mä katsoin, että niin kun YouTube poistaa niitä tilaajia. Eli niitä tuli 100 lisää. Ja sitten joka sekunti YouTube poisti siitä joku 10. Ne vaan katos. Ja mä olin silleen, että mitä helvettiä, että eihän toi käy niin kun järkeen, että mulle tulee ihan vitusti tilaajia. Kukaan niistä ei katso mun videoita. Eli ne on mennyt vaan suoraan mun kanavalle ja tilannut siitä mun kanavan. Eikä ole ensin katsonut jotain mun videota ja sitten tilannut mun kanavaa niin kun oikeet ihmiset tekee, eikä ne nyt vittu mee vaan mun kanavalle ja tilaa mun kanavaa 6000 ihmistä yhtäkkiä katsomatta yhtäkään mun videoa. Ja se ei myöskään voinut olla niinku kenenkään tilaajaraidi, koska ei 6000 ihmistä pysty pitämään salaisuutta. Plus joku mun video olisi todennäköisesti saanut paljon näyttökertoja sit sen seurauksena, kun sinne olisi tullut noin monta tuhatta ihmistä tilaamaan mun kanava. YouTube on nyt siis poistanut ne botit, mutta mä tulin tänne tosiaan ilmoittamaan, että en saanut 22V-synttäreiksi 100 000 tilaajaa, ne oli pelkkiä botteja. Mä toivoisin, että ette bottaa mulle tilaajaa, tosta voi niinku joutua ongelmiin YouTuben kanssa. Mua muutenkin tosi paljon vainottaa aatiamme, että ne ei edes suostu lähettää mulle sitä play-buttonia, koska sekin on mahdollista. Ne ei välttämättä edes pistä mulle sitä, jos niinku rikkoo YouTuben sääntöjä tai ne vaan tykkää musta. Koska joku työntekijä sit YouTubelle päättää, että annetaanko mulle semmonen. Älkää please botatko mulle tilaajia. Me saavutetaan se 100 000 omin avoin tässä kuussa. Ihan hyvä oikeesti, että YouTube poisti noi tilaajat. Että ei musta niinku tuntuisi hyvältä saada 100 000 tilaajaa täyteen tolleen noin, että joku vaan bottaa ne, kun ne selvästi oli botteja. Ei mulla muuta. Huomenna synttärivideo, varmaan synttäristriimiä ja Mötsip lähtee tästä tekemään videoita. Kiitos ja moi.